Mun nimi on Tuomas Mykkänen, edustan yrityksessä toista sukupolvea. Laboline on vuonna 1993 perustettu kotimainen perheyritys, keskittynyt laboratorio- ja sairaalalaitteiden maahantuontiin, myyntiin ja ylläpitoon. Laboline tarjoaa asiakkaille täyden palvelun laitteista asennuksiin, huoltopalveluihin ja koulutuksiin. Kembiossa me tavataan meidän asiakkaita ja pystytään heille esittelemään uutuustuotteet ja laaja tuotevalikoima. Usein laitteet on tilaustavaraa ja isokokoisia ja niitä harvemmin pääsee etukäteen näkemään. Tapahtuma antaa mahdollisuuden tavata uusia ihmisiä ja myöskin tavata vanhoja asiakkaita, kuten esimerkiksi HUS, jonka kanssa on tehty pitkää yhteistyötä usealla eri tasolla. Olen Tuija Tommola, olen erikoissuunnittelija HUS-kiinteistöt Oy:ssä. Tehtävän kuva on olla käyttäjien yhdyshenkilö isoissa rakennushankkeissa, muun muassa niissä, missä hankitaan sairaalalaitteita, kiinteitä sairaalalaitteita. Labolinen kanssa tehdään paljon yhteistyötä. Hän on yksi meidän konsernin puitesopimustoimittaja, jossa pienemmissä hankkeissa suoraan otetaan silloin puitesopimustoimittajalta, jos on kyse vain yksittäisistä kylmälaitteista esimerkiksi. Tänä vuonna ajattelin, että voisi osallistua siksi, koska on Siltasairaala-hanke, joka on suurin HUSin hanke, mitä täällä tehdään. Ja siellä kuitenkin tulemme hankkimaan näitä lääkinnällisiä kylmälaitteita, suojakaappia ja muuta. Että on hyvä kartoittaa tämä markkinat, mitä on tarjolla. Kembiomessu tai vastaava, joka on suunnattu just tiettyihin näihin tuotteisiin, saa silloin totta kai enempi niistä, kun sitten verrattuna taas joku tämmöinen medikamessu, jossa on kaikki sairaalalaitteet. Tässä, joka on kohdennettu suoraan, niin täällä on niinku se täsmäisku. Tykkään kyllä enempi ehkä tämän tyyppisestä. Tämän tapahtuman hyödyt on varmaan se, että pystyy näkemään kaikki, miten on uutta, koska lääketeollisuudessa asiat ne muuttuu, säilytystavat muuttuu, esimerkiksi muun muassa verituotteiden säilytys muuttuu. Niin paljon tapahtuu semmoista kehitystä, että me on pakko kartoittaa markkinoita, jotta osataan käyttäjille sitten kertoa, että mitä kaikkea on saatavilla ja tarjolla.